nyt. Mike Modano, Mike Modano! Vittu se Mike Modano! Yes. Hellurei ja heillä tuntuu, että se rapsu täällä taas. Tosiaan viime myönnä tuli tähän bänäriin vähän uusia tollasia settejä. Ja nyt mun olisi tosiaan tarkoitus näyttää, että mistä tässä on kyse. Elikkä täällä on tällainen niin NHL:n aloitussetti. Elikkä täältä löytyy muutamat uudet pelaajat, mitä voi lähteä taas sitten keräilemään. Elikkä tässä on ekana sitten tämmönen. Saat yhden harvinaisen kultapelaajan vain yhtä NHL:n aloituskorttia vastaan. Elikkä jos tähän laitat yhden tollasen kortin. Tällä hetkellä on arvo noin 10-12 tonnia, niin on yhden kortin. Elikkä jos laitat ton kortin tohon, niin sä voit saada yhden harvinaisen kultapelaajan. Mutta siinä on se juju. Tosta voi tulla ihan periaatteessa mikä vaan yli 85 overall pelaaja. Elikkä sit voi tulla käytännössä joku ihan tosi huono, mille ei mitään arvoa. Tai sit siinä voi tulla joku tosi hyvä. Mut käytännössä tää on ehkä vähän turha. Mä en itse suosittele välttämättä tekemään noita. Totta kai siinä voi käydä hyvä pulla, että eka tulee sieltä joku Crosby, niin mikä siinä kyllä sen maistuisi. Suurempi todennäköisesti tossa on, että sä et tuu samaan yhtään mitään siitä. Toinen setti. Elikkä laitat yhden tollasen kortin ja kaksi kultakeräilykorttia, niin saat kokonaisen pakan. Eli se on 25 tonnin pakka, mistä saat sit takas tällaisen yhden. Käytännössä siitä voi jäädä aika hyvällä todennäköisellä voitolle. Elikkä käytännössä, jos sä oot tykkätä pakkoja tai jotain, niin tai sulla on hyvä pakkatuuri, niin sitten mä suosittelen ehkä käyttää näitä, koska tässä kun laitat yhden tollasen kaksi kultakerralla korttiin, niin se tulee avaan maksaa saman verran kuin se itse pakka, mutta sitten saat kuitenkin sen uuden pakan aina siitä suoraan auki. Eli tässä oli tommonen. Sitten täältä tulee meille pelaajat seuraavaksi. Eli täällä on nyt tullut 5 uutta pelaajaa. Ensimmäisenä löytyy tällainen kuin Wendell Clark, 92 kokonaisuus. Eli tää nyt oli Toronton mies. Tästä mä nyt oikeastaan osaa sen enempää kertoa. 92 kokonaisuus, no ihan hyvän näköinen kortti sinänsä, mutta mun mielestä, no itse en välttämättä tota keräilisi ollenkaan. Sitten seuraavaksi löytyy meiltä Mike Modano, se oli 93 overallia. Mun mielestä mä kattelin vähän tuosta statseen, niin sillä on 93 kiihdytys ja 95 nopeus, niin mä ajattelin, että voisi ehkä yrittää itse tän hommaa tänään vaikka tossa. Ja se vaikuttaa tosi hyvältä kortilta. Mutta seuraavaksi tosiaan Erik Lindros, Philadelphia mies. Vaikka mä nyt itse on tässä Philadelphia väreissä, niin musta tuntuu, että mä en itse välttämättä halua tätä Lindrosia, koska se ei ole niin nopea. Se on ihan sairas aloittaja, sillä on 91 aloitukset tuolla kortilla. Mä en tarvi sentteriä mun mielestä tällä hetkellä, ne on ihan hyvät sentterit tällä hetkellä. Sen takia mä nyt ajattelin, että me mieluummin otan ton Modanon kuin tuota Lindrosin. Ja sit seuraavaksi löytyy täältä tällainen kaveri kuin Scott Niedermayer, eli New Jerseyn puolustaja. Täältä sit 3 kokonaisuus löytyy tältäkin herralta. Ei mikään huono tämäkään, mutta mulla on tällä hetkellä toi 91 overall Scott Niedermayer joukkueessa. Se on tosi hyvä, mutta mä en itse tarvi käytännössä tota ollenkaan. Ja sitten täällä viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, on tää Patrick Roy, 96 overall kortti, pelin paras maalivahti tällä hetkellä, mutta tähän vaaditaan jo niin älyttömiä juttuja, että mä en itse tätä rupea keräilemään. Elikkä 4 tollaista face-off masterkorttia, että sun pitää niinku eka nää kaikki 4 kerätä. Sitten kun sä oot kerännyt nää kaikki 4, saat aina yhden tollasen kortin, ja sitten tarvitset laittaa vielä 8 hiilikeräilykorttia, noiden yhden arvo on joku 60-70 tonnia. Eli laskekaa nyt siitä nopeasti, 8 kertaa 60 tonnia, se on jo ihan sika paljon, niin mä en ehkä itse välttämättä lähtisi no en tiedä, en välttämättä kyllä lähtisi, koska mun mielestä kukaan maalivahti ei ole tässä pelissä niin hyvä, että mä maksan siitä yli 500 tonnia. Mun mielestä se on jotenkin niin, en mä tiedä, itse en tekisi sitä, mutta totta kai kaikki muut saatte tehdä ihan mitä te haluatte. Mitä vaan, mutta itse en lähde siihen. Mä tosiaan ajattelin, että mulla on nyt 5950 pointsia tuolla, ja mä ajattelin lähteä avaa pakkaa, ja sen jälkeen me kerätään todennäköisesti tämä Mike Modano sitten mun joukkueeseen todennäköisesti. Siihen tarvii tosiaan 7 näitä face-off-korttia, sitten siihen tarvii yhden hiilikeräilykortin ja 2 kultakeräilykorttia. Se tuntuu, että mä saan aika helposti kerättyä tämän. Joten kahdenkin lähdetään avaa pakkaa, ja sitten kerätään sen jälkeen tämä Modano. No niin, eli mulla on nyt 13 avaamatonta pakettia täällä. Eli 10 näitä face-off-paketteja saadaan nyt tossa, koska se oli maksimi. Ja sitten tosiaan 3 kappaletta löytyy näitä kulta plus-paketteja tästä näin. Eli 13 pakkaa tosiaan avataan, mutta lähdetään ottaa itse suoraan nämä face-off-pakat tästä eka. Otetaan toi 4. pakka tosta eka, ne avataan sen nyt saman tien. Nyt ei skipata näitä ollenkaan, nyt lähdetään taas. Okei, Valko-Venäjän maajoukkoja tulee. Talbot oli eka rare, Craig Anderson, anteeksi. Elikkä tulee vielä yksi, ja Ryan O'Reilly, 87 tuli saman tien, mutta mä en tiedä, että tuolla ei todennäköisesti mitään arvoa ole. Sieltä tuli tosiaan se face-off-kortti, nice. Mä en oikeesti tiedä. Toi Ryan O'Reilly ihan siis 87 nostoon, totta kai se on hyvä, mutta mä en oikeesti tiedä, onko tuolla mitään arvoa. Se on noin huono aloitustaito, mutta siis ihan hyvä kortti kyllä, mutta todennäköisesti mä laitan sen vaan myynti, jos sitä saisi jonkun verran rahaa. Jake Gardiner tulee sieltä heti.
Fair. Ja nyt tuli vaan 85, että oli huono. Erittäin huono pakka oli tuossa, mutta ei se mitään. Kyllä tässä on vielä pakkoja tuota avaamattomana, että kyllä sieltä varmaan jotain hyvää tulee. Jacob Trouba. Dubinski, okei. Okay. Nyt voisi oikeasti jotain hyvää tulla sieltä. Jaa, Kari Lehtonen, voi. Chajak. Brody. Näitä 86-85 tulee kyllä. Niitä kyllä, ja Patrick Saar, totta kai. Ja siinä oli semmoinen paikka taas, eipä oikeastaan mitään. Ui, ja Vlasic, okei, Vlasic on itse asiassa hyvännäköinen kortti. Arvan, että on toi synergistyle on aika huono, SB, mä en itse asiassa tiedä, mitä se nyt meinas, mutta tota, on hyvät touchit, 87 Vlasic on niinku ihan semihyvä nosto tähän väliin, että Niederreiter myöskin sieltä, ja sieltä tuli Adam Larsson vielä myöskin. Jukstad tuli saman tien sieltä. Toffoli, no sekä nyt huono kortti sinänsä ole, mutta sillä vaan ei oikeastaan mitään arvoa ole. Ja Skostisberg, sekin multa löytyy jo. Jaden Schwartz, okei. Face of korttia, Lehtosta taas, voi että, tossa tuli itseasiassa. Tossa taas tullakin kaikki raret, kyllä. Okei, nyt mä tiedän. Sen takia tästä ei tullut vielä mitään, koska mä nyt en yhtään mitään erikoispakkaa. Nyt tulee nenäpakka, mä teen nenäpakan tosta noin. Vedetään yksi oikealle, sitten napatetaan X ja toisen kerran X siellä. Eli nyt nenäpakka antaa, mä tiedän, että se antaa, koska se on aina paras. Se on aina paras. Ja okei, okay, katsotaan. Okei. Okay. Ja Daniel Seedin, okei, okay, se oli paras varmaan, koska tähän mennessä. Vielä on mahdollisuus, tulee vielä jotain. Kevin Hayes ja Andre Pavelic, okei, okay, eli okay. No joo. Suomen maajoukkueen logo. Mut Daniel Seedin, okei, se oli ihan ok nosto. Meillä on 387 tullut nyt. Ja tota, no, ei voi mitään. Otetaan nyt seuraavaksi lippa väärinpäin pakka. Lähdetään lippa noin. Lippa väärinpäin pakka tosiaan seuraavaksi. Nyt on pakko tulla jotain, kun nyt lippakin oikein nopeasti taaksepäin. Kyllä sieltä pakko jotain on tullut. Ryan Spooner ja Craig Smith ja mitäs vielä? Paul Martin, joo. En tiedä mitä mä haluan, mutta jotain voisi vaan tulla. Jotain voisi tosi hyvää tulla. Avataan se NYT ja nyt. I'll be watching you. Jonas Gustafsson, okei. Okay. Markus. Eli meillä on yksi rara vielä tulossa. Jossain vaiheessa. Tori Crew, 87, okei. Okay. No joo, se ei ole mikään ihan huono kyllä kieltämättä. Siellä on itse asiassa kolme näitä. Täällä on vielä 6 rareja tulee varmasti. Ja niissä on mahdollisuus tulla jotain hyvää. Että sinänsä me ei ole vielä hävitty tässä yhtään mitään. Steve Mason. Okei. Okay. Se on Philadelphia kaveri. Mutta ehkä se nyt kuitenkaan ei se, mitä mä hain tässä. Eurooppaa tulee sieltä. Vinna Hinostrosa. Okei, okay. Mielenkiintoinen näin. Tule. Thomas Kreis. Sitten 2 vielä. Mä vedetään nyt silmätkin pakka ekana. Silmätkin pakka tulee nyt seuraavaksi. Se pakka on todennäköisesti auki. Mä en katso vieläkään. Mutta tosiaan kun nyt tästä tulee nämä yksitellen nämä pelaat tässä. Mä lähden nyt selaamaan oikealle. Sille, että mä en itse katso vieläkään. Te näette koko ajan mitä sieltä tulee. Mä en näe yhtään mitään. Mutta mä katson ne sitten kaikki sit kun mä oon tuolla ihan päädyssä asti. Niin sit mä katson ne kaikki siitä kerralla. Toivottavasti tää nyt menee tonne sivulle, koska muuten tää kusee tää homma. Elikkä mä oon nyt jossain reilussa puolessa välissä varmasti. Mä en nyt oo laskenut yhtään monta kertaa, mä oon painan tonne sivulle, mutta vedetään nyt nopeasti loppuun. Elikkä nyt ollaan varmaan aika lailla päädyssä, ja mä avaan silmät NYT nyt. Okei, no tässä ei oikeastaan mitään. Nyt mua jännittää vähän, että mitä siellä on. Onko siellä oikeasti jotain hyvää? Okei, ei. Beau Bennett, sit sieltä tulee. Andrei Markov, ja nyt on vielä yksi rare pelaaja tulematta. Ja se on Rasmus Ristolainen. Okei, mulla on se valitettavasti. Siis se on hyvä kortti, ei siinä. Se sai itse just hyvän jatkopahvin, melkein 6 miljoonaa dollaria kaudessa Ristolainen tulee tienaamaan. Se on aika kova saavutus kyllä, mutta valitettavasti ei tullut siitäkään pakosta mitään. Viimeinen, mutta ei vähäisin pakka. Nyt otetaan walkaway pakka. Mä skippaan sen selkeämmän nopeasti silleen, että mä en näe mitä sieltä tulee. Mä nopein juoksen toiseen huoneeseen, mä tuun ihan kohta takas sitten. Elikkä nyt katsotaan tosta, avataan nyt, mä skippaan sen sitten tuun takas.
3 hours later. No niin, nyt se pakka näyttää sulle vaan auki ja sä näyttää Kyle Okposo. Niinku samantien osu silmä, elikkä Halaki ja Okposo, elikkä siinä nyt taisi olla se pakka. Joo, eipä tullut enää oikeastaan muuta rareja sieltä. Että 87 tuli kyllä olan takaa, että niitä tuli vähän liikaakin valitettavasti. Olisi joku 88 voinut tulla vielä, mä olisin ollut tosi tyytyväinen, mutta valitettavasti nyt näin kävi. Mutta ei se mitään, nyt me lähdetään kerrasta Mike Modana, että meillä on nyt toivottavasti kaikki tarpeelliset siihen Mike Modanan korttia. Tähän nyt tarvii tosiaan sen 7 face of kortti, 1 hiilikerällä kortti ja 2 kultakerällä kortti. 7 kappaletta on tossa, lähdetään ne settiin. Eli tosiaan mä tarvin hiilikeräilykortin ja sitten tarvin vielä kultakeräilykortin. Laita settiin sinne noin. Eli nyt me tarvitaan 1 hiilikeräilykortti enää. Sitten me saatais tää Mike Modana tehty, eli 1 hiilikeräilykortti. Eli nyt on vaan pakko lähteä tekemään näitä settejä sitten itse, että ei tää lähde ihan putkeen. Eli siitä sitten lähdetään laittamaan. No niin, tosiaan 10 keräilykorttia kultaista on tässä nyt, ja nyt me treenataan nää siihen yhteen hiilikarboniin, ja tuosta lähtee se setti toivottavasti noin valmiiksi. Noin, hienosti set complete, ja nyt näyttäisi olevan valmista sitten koko homma. Pitää itse käydä hakemassa vielä tuosta paketeista nopeasti se hiilikeräilykortti. Sen jälkeen me saadaan tehtyä toi setti valmiiksi, ja sit se Mike Modano on mun. Elikkä täällä olisi tosiaan nyt Mike Modano löytyy. Hiilikeräilykortti. Laitetaan se tohon noin hienosti vielä sieltä. Ching ching! Nyt on tosiaan set complete. Koko setti. Nyt me saadaan sen Modano toivottavasti sieltä. Ettei tästä nyt tule mitään bugia sit, se olisi kyllä parasta. Ja nyt se näyttää, että meillä on valmis toi Mike Modano 93 kokonaisuussetti. Ja nyt lähdetään kattoo hakemaan se tuolta pakoista taas. Noin, yksi avaamaton paketti löytyy sieltä. Ja nyt se tulee sieltä toivottavasti. Joo, no niin, me saadaan tätä kultainen Facebook-kortti ja me saadaan Mike Modana, 93 Mike Modana, katsokaa tätä, siis tää on jumalaisen näköinen kortti, 96 kiihtyvyys, 96 ketteryys, 95 tasapaino, kunto 92, 95 nopeus, vetostatsit on älyttömät, kaikki on älyttömät, ainoastaan aloitukset on 80, se on niinku tän pelaajan heikkous, mä en ikinä laittaa sitä centeriksi noilla aloituksilla, koska mä tykkään, että on niinku lähes 90 vähintään se aloitus, eli 80 aloitus, en laita centeriksi, mä laitan sen todennäköisesti ykkösen oikeeseen laitaan kokeiluun. Jos haluatte, että mä teen jonkun arvosteluvideon tästä Mike Modanosta, niin jättäkää thumbs upia, niin mä tiedän, että teitä kiinnostaa nähdä, että miten tää oikeasti tuolle toimii in action, eli toiminnassa tuolla jäällä. Ei mulla muuta, me nähdään taas ensi videon parissa, se on moro!